No niin, kiitoksia ja huomenta kaikille. Mä oon tosiaan Minna Huotilainen ja mun tausta on aivotutkimuksessa, eli en ole mikään niin kuin liikunnallisen koulutuksen saanut ihminen ollenkaan, vaan olen kertomassa täällä oikeastaan siitä, että mitä se liikkuminen aivojen näkökulmasta merkitsee ja oppimisen näkökulmasta. Ja työskentelen tosiaan tuolla kasvatustieteen laitoksella Helsingin yliopistolla ja näitä aivotutkimusmenetelmiä siellä me sovelletaan nyt sitten oppimisen ymmärtämisessä. Eli mietitään myöskin sitä, että millä tavalla aivotutkimus voisi auttaa ymmärtämään liikkumisen merkitystä oppimiselle. Ja osittainhan tämä menee niin kuin tosi semmoiselle detaljitasolle, että puhutaan ihan siellä yksittäisistä hermosoluista. Ja toisaalta sitten voidaan viedä tämä juttu myöskin tosi isoon kuvaan, eli ihan sinne oppimisen ja sosiaalisuuden ymmärtämiseen ja niin edelleen. Kaikkea tältä väliltä voidaan niin kuin aivotutkimusmenetelmillä yrittää lähestyä. Nyt lähdetään siis sinne aivojen maailmaan ja ihan ensimmäisenä haluaisin aloittaa tämmöisestä aika niin kuin kokonaisvaltaisesta asiasta, hyvinvointiin, aivojen hyvinvointiin liittyvästä asiasta kuin mielenterveydestä. Mielenterveys on tavallaan niin kuin kokoelma sitä aivojen hyvinvointia. Mielenterveysoireet voi nähdä tällaisina niin kuin, vähän niin kuin aivot hiukan nilkuttaisi. Eli siellä on pientä ongelmaa, joka näkyy mielenterveysoireena, mutta se näkyy myös niinä niin kuin aivofysiologian muutoksina. Ja nyt kun me tiedetään, että liikunnan avulla näihin mielenterveysoireisiin voidaan vaikuttaa, niin tämä on nyt selvästi ensimmäinen semmoinen tavallaan niin kuin kokonaisvaltainen lähtökohta, että okei, me voidaan mennä sinne yksittäisten hermosolujen tasolle, mutta jos me halutaan katsoa sitä oppijaa kokonaisuutena, niin ensimmäinen lähtökohta on se, että hän on virkeä ja innostunut oppimaan, kun hän tulee aamulla sinne opetuspaikalle. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että jos me mietitään, kuinka yleisiä masennusoireet on meidän opiskelijoiden keskuudessa, me puhutaan valtavasta määrästä oppilaita. Meillä on oppilaita, kenellä on masennusdiagnooseja, he taistelevat tämän sairauden kanssa, mutta sitten meillä on vielä todella paljon isompi määrä oppilaita, joilla ei ole välttämättä diagnoosia tai ei ole kysymys heidän kohdallaan niin vakavasta oireilusta, mutta he kuitenkin kärsivät näistä oireista ja heillä on sellaista päivittäistä niin kuin jumppaa näiden asioiden kanssa, että miten näitä saadaan eteenpäin, mistä se motivaatio löytyy, mistä se jaksaminen löytyy ja miten se vuorokausirytmin hallinta onnistuu ja niin edelleen. Nämä on todella, todella tavallisia kysymyksiä meidän opiskelijoiden keskuudessa. Ja nyt kun me nähdään, että tämmöinen kevytkin liikunta vaikuttaa näihin masennusoireisiin, näiden masennusoireiden hallintaan, niin silloin se käytännössä kyllä tarkoittaa sitä, että tämän tyyppisten toimien avulla, että me lisätään sitä liikkumista siihen tavalliseen arkipäivään, me autetaan sitä opiskelijaa saamaan itsensä vähän enemmän liikkeelle ja saamaan se pylly ylös sieltä penkistä vähän useammin, niin me vaikutetaan näin laajalla skaalalla tämän opiskelijan oppimismahdollisuuksiin. No sitten täällä ahdistuneisuuden ja paniikkihäiriön hoidossa, joka myös on valitettavan yleinen, varsinkin lukiolaisilla ja taitaa olla kyllä toisen asteen opiskelijoilla myös, niin siellä sitten enemmän hyötyä nähdään tämmöisestä raskaasta liikunnasta, eli hikoiluttavasta, hengästyttävästä liikunnasta. Osa näistä oireista kärsivistä oppilaistahan tietää tämän asian. Eli he saattaa sanoa ihan tällä tavalla, että nyt on kuule sellainen tilanne, että mun on pakko päästä lenkille, että muuten mä en kestä tätä enää yhtään. Että he osaa käyttää sitä liikuntaa niin kuin tavallaan tämmöisenä apuna näihin ongelmiin. Osa ei sitä tiedä. Hehän tietysti tarvitsevat tätä tietoa. He tarvitsevat sen kokemuksen, että he oivaltavat, että näihin heidän oireisiinsa oikeasti on apua siitä, että he saavat itsensä hyvin raskaaseen fyysiseen suoritukseen ja sitten sen jälkeen huomaavat, että se auttaa. Ei ehkä juuri sillä sekunnilla, mutta pitkällä tähtäimellä. No. Näistä yleisistä kysymyksistä mennään vähän spesifimpään suuntaan. Eli lähdetään miettimään sitä, että millä tavalla me voitaisiin tutkia tämmöisen lyhyen liikuntatuokion vaikutusta aivotoimintaan. Eli nämä tutkimukset on siis organisoitu sillä tavalla, että meillä on joku testi, jonka nämä opiskelijat tekee. Se voi olla muistitesti, se voi olla tarkkaavaisuustesti. Ja ennen sitä testiä meillä toinen ryhmä opiskelijoita istuu paikallaan ja me pidetään huolta siitä, että he eivät varmasti liiku.
ja sitten toinen ryhmä tekee jotain ohjattua liikuntaa, jota usein näissä tutkimuksissa aika tarkkaan mitataan, että minkä verran sitä liikkumista siinä tapahtuu. Nämä liikuntatuokiot on useissa tutkimuksissa tosi lyhyitä, eli ne voi olla ihan 5 minuutinkin mittaisia. 5 minuutista 1,5 tuntiin tyypillisesti nämä liikuntatuokiot. Ja mitä näissä tutkimuksissa nyt sitten nähdään? Niin nähdään paranemista näissä testituloksissa niillä henkilöillä, jotka juuri sitä ennen olivat liikkuneet, verrattuna niihin toisiin henkilöihin, jotka oli pidetty paikallaan istumassa. Tässä nähdään tietenkin vireystilan nousua, opiskelijat pystyvät keskittymään siihen testitilanteeseen paremmin, mutta siellä nähdään myös muita mekanismeja, ja varsinkin silloin, jos puhutaan oppimiskokeesta. Eli siis semmoista testistä, jossa ei testatakaan osaamista, vaan oppimista. Esimerkiksi opiskelijalle annetaan vaikka 20 vieraskielistä sanaa, jotka hänen pitää opiskella, ja sitten testataan, miten helposti se oppiminen tapahtui tai miten hyvin tämä oppiminen onnistuu. Varsinkin näissä tutkimuksissa niin kysymys ei voi olla enää pelkästä vireystilasta, vaan siellä nähdään myös tämmöisiä aivotason mekanismeja. Erityisesti on tutkittu hermokasvutekijää, ja sitten on tutkittu myös tätä, mikähän se on suomeksi, long term potentiation, eli tämmöistä ilmiötä, jossa aivoissa näiden synapsien vahvistumista niin kuin tuetaan kemiallisesti. Ja näitä molempia ilmiöitä joudutaan käytännössä tutkimaan eläinkokeissa, koska ihmisillä me ei voida mennä niin tarkkoihin tutkimuksiin tämän oppimisen aikana, vaan ne on eläintutkimuksia, joita näissä tehdään. Ja näiden hermostollisten oppimista tukevien aineiden lisääntyminen aivoissa nähdään jo parinkymmenen sekunnin kuluttua siitä liikuntasuorituksen alkamisesta. Eli heti kun lähdetään liikkeelle, niin heti aivot reagoi siihen sillä tavalla, että ahaa, nyt saattaa tulla jonkinlainen oppimistarve. Eli tarvitaan lisää näitä hermokasvutekijöitä, tarvitaan lisää näitä synapsien vahvistumista edistäviä aineita. Eli tässä on hyvin voimakas linkki sen liikkumisen ja sen tavallaan niin kuin oppimismahdollisuuden välillä. No tämmöinen 20 sekuntia varmaan nyt ei, sitä ei varmaan saada niin kuin näytettyä näissä tutkimuksissa, että se vaikuttaisi sitten varsinaisesti siihen oppimiseen, mutta siinä ajassa jo lähtee aivot tosiaan reagoimaan siihen, että nyt ilmeisesti on tulossa semmoinen tilanne, jossa mahdollisesti sitten oppimista olisi tapahtumassa. No, eläintutkimuksen puolella on tosi paljon näitä oppimisen ja muistin, oppimisen ja tarkkaavaisuuden yhteyttä tutkittu liikkumiseen. Tässä on yksi esimerkki tämmöisestä hiirikokeesta, jossa on siis liikkuvia hiiriä ja ei-liikkuvia hiiriä, ja niiden tehtävänä on sitten oppia tällaisia sokkeloita. Niillä on kaikilla kova motivaatio, koska siellä on tietenkin herkkuja siellä sokkelossa, eli kaikki hiiret kyllä haluaa oppia sen sokkelon, mutta ne, joilla on tämä liikunnallinen elämäntapa, eli siihen oppimiseen liittyy myös liikkumista, niin ne jo alusta lähtien pärjää paremmin tässä oppimisessa, eli ne on näitä hiirulaisia täällä, jotka tekee heti alusta lähtien jo paljon vähemmän virheitä, ja sitten kun niillä on näitä oppimiskertoja jatketaan, niin huomataan, että virheiden määrä menee melkein nollaan. Tuossa on toi toinen hiiriporukka, jotka ei siis liiku, niin sielläkin oppiminen tietenkin tapahtuu, mutta lähdetään paljon heikommalta tasolta aluksi liikkeelle ja hitaammin tapahtuu oppimista. Eli ne hiiret, jotka ei liikkuneet, niin ne kokonaisuutena tekivät tässä tutkimuksessa enemmän virheitä. No, tämä on nyt vain yksi tällainen tutkimus, mutta näitä on tosiaan paljon, joissa on pystytty näyttämään se, että se liikkuminen aikaansaa sitä muistin parempaa säilymistä ja parempaa muistiin painumista ja myöskin sitä oppimiskykyä. No, sitten on myöskin mielenkiintoisia tämmöisiä vaikutuksia lyhyestä rytmikkäästä liikkumishetkestä. Näitä tutkimuksia tekee semmoinen italialainen Tomasellon tutkimusryhmä, ja he on aluksi aloittanut nämä tutkimukset päiväkoti-ikäisillä lapsilla, mutta nyt sitten näitä tutkimuksia myöhemmin jatkettu myöskin eri ikäisillä, myöskin ihan aikuisilla ja sitten nuorilla teini-ikäisillä. Ja näissä tutkimuksissa siis on ensin joku tämmöinen ohjattu toiminta, johon osallistutaan, ja sen jälkeen on tällaista vapaata
vapaa-aikaa, jonka vapaa-ajan aikana sitten observoidaan näitä henkilöitä, että miten he käyttäytyvät, kun he saavat itse päättää, mitä he tekevät. Eli esimerkiksi näissä päiväkotilasten tutkimuksissa, niin siellä on erilaisia leluja esillä ja nämä lapset saa sitten leikkiä niillä leluilla yksin tai yhdessä, miten itse haluavat. Ja tutkijat videoivat sitä heidän toimintaansa ja laskevat sieltä videolta nyt sitten tämmöistä prososiaalista käyttäytymistä. Eli siellä on ihan pisteytetty, että jos auttaa toista, niin siitä tulee näitä prososiaalisuuspisteitä ja niin edelleen. Ja nyt mitä näissä tutkimuksissa on huomattu, niin on se, että tämmöisen aktiivisen rytmisen yhteisliikkumisen jälkeen sekä pienillä lapsilla että myös teini-ikäisillä tämä prososiaalinen käyttäytyminen lisääntyy. Ja nyt nämä tutkijat selittää sitä, että mistä tämmöinen voisi johtua, niin selittää sitä näiden aivojen peilisolujärjestelmien avulla. Eli tämä peilisolujärjestelmähän on semmoinen järjestelmä aivoissa tai oikeastaan semmoinen verkosto aivoissa, joka koko ajan monitoroi toisten ihmisten toimintaa. Ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että mitäköhän tuo tyyppi seuraavaksi aikoo tehdä. Ja tämä järjestelmä koko ajan ennakoi sitä, että mikä tuon ihmisen motiivit on, miksi hän nyt tuossa seisoskelee tai miksi hän hymyilee tai miksi hän kävelee mua kohti ja niin edelleen. Ja tämän järjestelmän tarkoituksena on pyrkiä selvittämään, että onko hän kenties potentiaalinen uhka, pitäisikö mun väistää tai taistella tai jotain, tai sitten, että onko hän potentiaalinen yhteistyökumppani, että voitaisiko me kenties ollakin samalla puolella ja tehdä yhdessä jotain juttuja. Ja nyt yksi asia, joka vakuuttaa tätä peilisolujärjestelmää siitä, että me ollaan samalla puolella, on synkronoituminen. Eli se, että me tehdään rytmisesti jotain samaan tahtiin. Esimerkiksi soitetaan yhdessä, lauletaan yhdessä, tanssitaan yhdessä, tehdään jotain semmoista rytmistä liikkumista, jossa mä koko ajan näen, että me kaikki mennään samaan tahtiin. Tämä on hyvin yksinkertainen matalan tason mekanismi aivoissa, joka silloin oivaltaa heti, että hei, meillähän on samat tavoitteet, koska mehän liikutaan tässä rytmisesti samaan tahtiin. Ja ilmeisesti tämä peilisolujärjestelmä nyt sitten vakuuttuu tämän rytmisen yhteisliikkumisen aikana, joka ei siis kestä kuin suunnilleen vartin verran, niin pitkäksi ajaksi, yli puolen tunnin ajaksi siitä, että mä voin luottaa näihin tyyppeihin, ketä täällä on. Me ollaan samalla puolella, koska justhan me äsken liikuttiin rytmisesti yhdessä. Ja tämä näkyy nyt sitten siinä käytöksessä, mitä nämä lapset sitten tekee siinä vapaa-aikana sen tutkimuksen, niin kuin siinä vaiheessa, kun heitä videoidaan. No tietenkin nämä lapset kokee ja nämä nuoret kokee, että he itse valitsevat, mitä he tekee. Eihän he niin kuin ajattele, että joku äskeinen kokemus jostain rytmisestä liikkumisesta jotenkin ohjaisi heidän toimintaansa. Vaan nämä on sellaisia matalan tason tiedostamattomia mekanismeja, jotka toimii meidän aivoissa. Mutta ajatelkaa, miten voimakas työkalu tämmöinen on. Se, että me laitetaan ihmiset liikkumaan rytmisesti yhdessä, niin silloin me myös vakuutetaan samalla heidän aivojensa tämmöisille esitietoisille mekanismeille, että hei, että me ollaan samaa porukkaa, että ei tässä ole mitään, niin kuin, että meillä on yhteiset tavoitteet ja me mennään tässä niin kuin samaan suuntaan. Eli mitä tästä voidaan nyt sitten oppia? Jos tarvitaan älykkyyttä, jos tarvitaan oppimiskykyä, niin kannattaa tietenkin aktivoida aivonsa liikkumalla ennen sitä tilannetta, jossa tätä oppimiskykyä tarvitaan. Jos pitää opettaa jotakin vaikeaa, ei ehkä kannata tehdä sitä istuville oppilaille, vaan kenties liikkuville oppilaille tai äsken liikkuneille oppilaille. Ja sitten tämmöisessä ryhmäyttämisessä, tanssimisesta, musisoimisesta voi olla aika paljon apua tämmöisellä esitietoisella tasolla, joka ei vaadi siis oppilailta mitään tämmöistä sosiaalista tekemistä sinänsä, vaan osallistumista tähän musisointiin tai tanssimiseen tai muuhun tämmöiseen rytmikkääseen yhdessä tekemiseen. No nämä oli nyt vaikutuksia, joita nähdään siis lyhyestä yksittäisestä liikuntatuokiosta. Ja nyt siirrytään sitten tarkastelemaan tämmöisiä pidemmän tähtäimen kysymyksiä, eli sitä, että jos me otetaan ihmisiä, kenellä on liikunnallinen elämäntapa, liikuntaharrastuksia, ja me tutkitaan heidän kognitiivista toimintaansa, niin nähdäänkö me sillä liikunnallisella elämäntavalla jotain vaikutuksia? Eli kysymys on nyt siitä, että he ovat vuosia, ehkä vuosikymmeniä eläneet tällaista liikunnallista elämäntapaa, ja me halutaan nähdä jotenkin niin kuin kokonaisuutena, mitä kaikki tähän mennessä harrastettu liikunta, voisiko se vaikuttaa jotenkin näiden ihmisten kognitiivisiin kykyihin.
No, tätä on siis tutkittu sillä tavalla, että tehdään korrelaatiotutkimus. Selvitetään, minkä verran ihmiset harrastaa liikuntaa, minkä verran he on harrastaneet liikuntaa tai miten taitavia tai hyväkuntoisia he ovat. Ja sen jälkeen selvitetään näiltä samoilta ihmisiltä, minkälaisia tuloksia he saa muistitesteissä, tarkkaavaisuustesteissä, erilaisissa oppimistesteissä. Ja huomataan, että täällä on korrelaatio. Eli ne, joilla on enemmän sitä liikuntaa ollut siinä elämässä, tai joilla on näitä parempia liikunnallisia taitoja tai parempi kunto, niin heillä nähdään myös keskimäärin parempia tuloksia näissä kognitiivisissa testeissä. No, tästähän nyt ei tietenkään vielä tutkija usko mitään, koska totta kai voi olla syy-seuraussuhde myös toisinpäin. Ehkäpä onkin niin, että ne, jotka on niitä fiksuja ihmisiä, niin ne myös sitten oivaltaa, että pitää harrastaa liikuntaa. Voisiko se ollakin niin päin? Eli me ei oikeastaan tällaisesta tutkimuksesta vielä voida vetää sitä syy-seuraussuhdetta, mutta tämä korrelaatio on tärkeä pitää mielessä. No nyt jos me mennään sitten katsomaan, että minkälaisia amerikkalaisia TV-sarjoja noi teinit katsoo, niin me huomataan, että niissä TV-sarjoissa tämä korrelaatio on toisinpäin. Oletteko huomannut, siellä on aina se, se kaikkein fiksuin kaveri, niin se on joko se on se tietokonenörtti, joka on ihan mielettömän ylipainoinen ja hikoilee hirveästi ja ei koskaan niin kuin liikahda siitä tuolista, siitä tietokoneen edestä. Ja sitten taas se kaikkein urheilullisin kaveri, joka on se komea quarterback, mikä lieneekään foodistyyppi, niin sehän on niin kuin siis todella tyhmä. Siis sehän menee aina just tällä tavalla. Mistä se johtuu, että nämä stereotypiat on niin kuin ristiriidassa tämän niin kuin todellisuuden kanssa? Mulla ei ole siihen vastausta, mutta se on mun mielestä tosi vahingollista, koska A, se ei ole totta, ja B, se vähän niin kuin vääntää sitä kuvaa, sitä tavoitteellisuuden kuvaa, mikä oppilailla on. Eli oppilaat ikään kuin on sisäistäneet nämä mallit, muistakaa, että he katsovat näitä sarjoja joka päivä, ja heidän sankarinsa on ne niiden sarjojen tyypit. Niin se niin kuin koko ajan ruokkii heissä tavallaan väärää mielikuvaa siitä, että mitä on onnistunut opiskelu ja mitä on liikunnallisuus. Ikään kuin ne olisi vähän niin kuin vastakohtia. Ja ehkä ne jossain amerikkalaisessa yliopistossa voi vähän vastakohtia ollakin, koska muistakaa, että siellä on niitä tyyppejä, jotka on päässyt opiskelemaan niiden urheilumenestyksen perusteella. Eli kyllähän siellä niin kuin pieni siemen sille totuudelle ehkä sieltä amerikkalaisesta yhteiskunnasta löytyykin, mutta eihän sen täällä meillä pidä paikkaansa, vaan päinvastoin, kun me katsotaan tutkimuksia, niin me nähdään, että se korrelaatio on näin päin. Eli mitä me tarvitaan? Me tarvitaan sitä, että ne fiksut urheiluidolit puhuu siitä opiskelun tärkeydestä, eikö niin? Ja sitten me tarvitaan sitä, että ne tiedemaailman tyypit ja ne sellaiset ihmiset, ketä pidetään älykkäinä ja myös ne kirjailijat ja kaikki ne kuvataiteilijat ja kaikki ne, niin ne myös paljastaa sen, että ne harrastaa liikuntaa. Tämähän on muuttunut tosi paljon, eli silloin vielä joskus 70-80-luvulla niin kukaan rockistara ei uskaltanut kertoa, että se harrastaa liikuntaa, kun se ei niin kuin kuulunut siihen genreen, mutta nykyäänhän se on ehkä tämä asia ehkä vähän paremmassa hallussa, mutta vielä mä toivoisin, että ne urheilutähdet kertoisivat siitä opiskelun tärkeydestä. Siinä on vielä pikkusen petraamisen varaa. Okei, mutta siis meillä on tällainen korrelaatio olemassa ja nyt tietysti halutaan selvittää, että mitä siellä sen korrelaation takana on. No mitä tästä nyt sitten voi oppia? Voidaan tietenkin oppia se, että liikuntaa harrastavilla on keskimäärin paremmat aivojen rakenteet ja toiminnot ja vähemmän näitä aivojen ikääntymisen merkkejä. Eli tätä aivokuoren ohenemista, hippokampuksen pienenemistä ja niin edelleen, jotka on niitä aivojen ikääntymisen tavallisia merkkejä. Mutta tästä ei voida nyt vielä päätellä tätä syy-seuraussuhdetta, eli me tarvitaan toisen tyyppisiä tutkimuksia, jotta me voidaan puhua tuosta syy-seuraussuhteesta. Eli me tarvitaan siis tällaisia interventiotutkimuksia, eli semmoisia tutkimuksia, joissa lisätään sitä liikuntaa ja sitten katsotaan, että mitä sille kognitiolle tapahtuu. No, äsken puhuttiin niistä tutkimuksista, joissa heti yksittäisen liikuntasuorituksen jälkeen katsottiin, mitä sille kognitiolle tapahtuu. Eli aikaskaala oli semmoinen, että puhuttiin minuuteista tai tunneista. Nyt näissä tutkimuksissa puhutaan kuukausista, eli halutaan nähdä sitä pitkäkestosta liikunnan lisääntymisen vaikutusta niihin kognitiivisiin taitoihin pitkällä tähtäimellä, siis pysyvässä mielessä, ei yksittäisen treenin jälkeen, vaan elämäntavan muuttumisen jälkeen. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että sitä liikunnan lisäystä pitää olla kuukausikaupalla, yleensä näissä tutkimuksissa puoli vuotta tai vuosi. Ja sitten tutkitaan näitä kognitiivisten testien tuloksia. Ja nyt näissä tutkimuksissa erityisen hyviä tuloksia saadaan sellaisilla henkilöillä,
joilla nämä liikuntamäärät ennen sitä interventiota oli todella pieniä. Eli rakkaudella voimme puhua sohvaperunoista ja heidän saamisestaan pikkusen liikkumaan. Myös muilla näitä positiivisia vaikutuksia näkyy, mutta erityisen paljon niillä ihmisillä, joilla ne liikuntamäärät on tosi pieniä aluksi. Tässä on yksi esimerkki tutkimuksesta, jossa on tutkittu paritanssin vaikutusta. Eli hyvin vähän liikuntaa harrastaville ihmisille on aloitettu tämmöinen paritanssi-interventio. Sitten on toinen ryhmä, jota on seurattu siinä samalla, jolla ei ole tätä interventiota. Ja he on saaneet siis paritanssin opetusta kerran viikossa, 45 minuuttia, ei ole kauhean määrä. Ja lisäksi heillä on ollut sitten mahdollisuus myös käydä toisen kerran viikossa harjoittelemassa niitä taitoja, mitä siellä opetuksessa oli saatu. Ja tässä on tutkittu nyt sit ihan fyysisiä asioita, eli ryhtiä ja käden puristusvoimaa ja käden tarkkuutta tämmöisissä hienomotorisissa testeissä. Ja sitten on tutkittu myöskin näitä henkisiä juttuja, eli muistitestiä on tehty ja tarkkaavaisuustestiä ja reaktioaikatestiä ja niin edelleen. Ja nyt tätä paranemista näkyy siis näissä molemmissa alueissa, eli sekä niillä fyysisillä mittareilla nähdään sitä kohentumista, että myös sitten näillä henkisen kapasiteetin mittareilla. Parempia tuloksia muistitesteissä, parempia tuloksia tarkkaavaisuustesteissä ja nopeampia reaktioaikoja. Eli tällä yksittäisellä liikunnan interventiolla on saatu tällaisia tuloksia. No, tämähän nyt on niin pieni määrä liikuntaa, että eihän tämä nyt ole lähelläkään täyttää mitään liikuntasuosituksiakaan tietenkään. 2 kertaa viikossa, 45 minuuttia. Mutta tietysti niiden ihmisten elämässä, jotka eivät harrasta liikuntaa, niin onhan tämä elämänmuutos, onhan tämä iso asia. Tanssin otan tähän esimerkiksi myöskin sen takia, että aivotutkimuksen puolella tosi paljon puhutaan musiikin positiivisista vaikutuksista. Ja nyt tanssissahan yhdistyy nämä molemmat. Eli me tiedetään, että liikunnalla on positiivinen vaikutus, me tiedetään, että musiikin harrastamisella on positiivinen vaikutus. Jos me halutaan ne tuoda samaan pakettiin, niin silloinhan meillä on tanssi. Tässä tapauksessa tosiaan paritanssi, mutta sitten näitä tutkimuksia myös tämmöisestä ohjatusta musiikkiliikunnasta, jossa ihminen siis tanssii yksin mallin mukaisia askelsarjoja opetellessaan, eli samanlaisia tuloksia myös sieltä. No, tässä on yksi ehkä kuuluisimmista tutkimuksista näistä tältä interventiopuolelta, eli tässä oli 120 erittäin vähän liikkuvaa aikuista ihmistä, ja puolet heistä tässä tutkimuksessa opetettiin kävelemään. Siis tarkoittaa sitä, että heillä oli ihan oikeasti kävelyvalmentajat, askelmittarit, sykemittarit, heitä treenattiin, että minkälaista se oikeasti on, kun lähdetään kävelemään. Tämä alkoi siis 10 minuutista kerrallaan tämä interventio, ja siitä jatkettiin sitten siihen 45 minuuttiin 3 kertaa viikossa. Jälleen kerran ollaan niin pienissä määrissä liikuntaa, ettei olla lähelläkään mitään liikuntasuosituksia, mutta näille ihmisille iso elämänmuutos. Ajatelkaa, he rupesivatkin yhtäkkiä tämän tutkimuksen seurauksena käymään 3 kertaa viikossa kävelemässä 45 minuuttia kerrallaan. Niin että se sykekin jopa hieman nousi. Ei paljon, mutta hieman. Niin että pystyy juttelemaan hyvin siinä kaverin kanssa. Ja ennen ja jälkeen tämän intervention tehtiin siis muistitestejä, mutta sitten tehtiin myöskin aivokuvantaminen. Ja siellä erityisesti keskityttiin tuohon hippokampuksen alueeseen. Ja näette tuossa punaisella viivalla, mitä tapahtuu niiden ihmisten aivoissa, jotka jatkaa tuota liikkumatonta elämäntapaa. Eli siellä näkyy tuo aivojen ikääntyminen, hippokampus pienenee molemmilla puolilla päätä. Vuoden aikana oli tuo seuranta-aika. Nyt tässä ei ole kysymys mistään sairaudesta. Nämä on terveitä ihmisiä. Tämä on aivojen normaalia ikääntymistä. No, hippokampus on se aivojen muistialue, eli hippokampus on vastuussa siitä, että muistot siirretään sinne pitkäkestoisen muistin puolelle ja että niitä pystytään sieltä lukemaan. Näette, mitä tapahtuu sillä porukalla, joka oli opetettu kävelemään. Hippokampuksen koko lähtee kasvamaan. Kasvaa suunnilleen saman verran kuin näillä toisilla pienenee. Eli tämä on käytännössä juuri sitä ikääntymistä hidastavaa tai tässä tapauksessa jopa niin kuin päinvastaiseen suuntaan vievää asiaa, joka siellä aivoissa lähtee tapahtumaan tälle muistista vastaavalle aivoalueelle tällaisen liikuntaintervention seurauksena. No, tämä tietenkin aivotutkijoita hirveästi kiinnostaa, tämä mitä tapahtuu hippokampukselle, mutta ehkä tavallista ihmistä kiinnostaa kaikista eniten se, että mitä tapahtuu sille muistisuoritukselle. Ja se muistisuoritus on suoraan yhteydessä siihen hippokampuksen kokoon. Eli näillä ihmisillä myöskin se muistisuoritus, muistitestisuoritus paranee samassa suhteessa kuin tuo hippokampuksen koko kasvaa. Eli aika isoista
asioista tässä puhutaan näiden ihmisten kohdalla. Tutkijana voin sanoa, että tämmöisen tutkimuksen tekeminen on ihan sairaan vaikeaa ja kallista. Siis siinä tarvitaan todella paljon niitä kävelyvalmentajia, koska siis nämä ihmiset pitää oikeasti hakea sieltä kotoa ja niin kuin auttaa heitä. Ja he sanoo, että ei tänään voi lähteä kun sata räntää, ja sitten heidät pitää kuitenkin saada sinne ulos. Ja siinä puhutaan ihan oikeasti, kuulkaa, lenkkareiden ostamisesta ja tuulitakin hankkimisesta. Et siitä lähdetään niin kuin liikkeelle näissä asioissa. Et isoja juttuja. Tämmöisen tutkimuksen tekeminen ei ole kauhean edullista, mutta olen tosi iloinen, että tämä porukka on tosiaan tämän tutkimuksen tehnyt ja siinä näin hienosti onnistunut. No, näitä interventiotutkimuksia on myös paljon koulumaailmasta ja myös suomalaisesta koulusta. Tässä on esimerkkejä eri ikäisillä oppilailla tehdyistä liikuntainterventioista. Ja näissä on nyt sitten katsottu joko ihan niitä kouluarvosanoja, miten ne muuttuu näiden liikuntainterventioiden seurauksena, tai sitten tehty erilaisia akateemisia tuloksia mittavia testejä. Eli siellä on näitä lukutaitotestejä ja matikkakokeita ja tämän tyyppisiä juttuja. Ja nämä on nyt koulutasoisia interventioita. Eli kokonainen koululuokka tai kokonainen koulu on muuttanut toimintaansa. Ja sitten seurataan, että mitä sen seurauksena siellä oppilaille tapahtuu. Näissäkin tutkimuksissa sama asia, minkä aikaisemmin jo mainitsin, että niillä oppilailla, joilla sitä liikuntaa ei normaalisti siihen elämään kuulu lainkaan, niin ne muutokset on kaikkein selvimmin näkyvissä. Eli he ovat ne erityisen paljon tästä toiminnasta hyötyvät oppilaat. Koko koulun tasolla nähdään tätä positiivista muutosta näissä hyvin erilaisilla mittareilla tehdyissä tutkimuksissa. Eli aika vaikuttavia tuloksia. Me siis tiedetään, että parempi kunto ja suurempi määrä fyysistä aktiivisuutta korreloi suurempaan määrään aivokudosta sekä otsalohkon alueella että sitten siellä hippokampuksessa eli siellä aivojen muistialueella. Erityisen vahvoja nämä korrelaatiot on lapsilla ja sitten taas toisaalta ikäihmisillä. Ja kun tätä liikuntaa lähdetään lisäämään puolen vuoden aikana, aletaan nähdä sitä harmaan aineen lisääntymistä siellä aivoissa. Eli aivot reagoivat tähän lisääntyneeseen liikuntaan sillä tavalla, että ne lähtevät kasvattamaan sitä aivokudosta lisää. Tässä on se keskeinen yhteys oppimisen ja liikkumisen välillä. Millä tavalla aivot reagoivat siihen liikkumiseen kasvattamalla sitä aivokudosta? No, miten se käytännössä nyt sitten tapahtuu? Tämän tutkimusalueen johtava tutkija on Mirjam Nokia tuolta Jyväskylän yliopistosta, ja hän tekee rottatutkimuksia siitä, että mitä liikunnan seurauksena siellä rotan aivoissa konkreettisesti tapahtuu. Eli hän laskee näitä uusia syntyviä hermosoluja sieltä rotan hippokampuksesta. Tässähän on vertailu erilaista liikuntaa, mitä ne rotat siellä tekee, eli toiset rotat juoksee juoksupyörässä, ne muuten rakastaa sitä juoksupyörässä juoksemista, se on niiden lempiliikunta. Ja sitten toisilla rotilla on sellainen punttisali, eli niillä on sellaiset pienet reput, missä on painoja, ja sitten ne kiipee sellaista kaltevaa tasoa ylöspäin, ja sitten niiden lihakset vahvistuu siellä. Se on todella huvittavan näköistä toimintaa. Joka tapauksessa siis se tutkimustulos on se, että molemmissa näissä harjoittelumuodoissa syntyy niitä uusia hermosoluja sinne hippokampukseen. Ja jos katsotaan, että minkälaisia määriä niitä hermosoluja sinne syntyy, niin nähdään, että mitä enemmän ne rotat juoksee siellä juoksupyörässä ja mitä parempi fyysinen kunto niille rotille tulee, niin sitä enemmän niitä uusia hermosoluja syntyy siellä. Nyt tämä on aika uutta tietoa, koska silloin kun mä aloitin aivotutkimuksen vuonna 1990, niin silloin oppikirjoissa luki, että aikuisen aivoissa ei synny uusia soluja. Että niillä hermosoluilla mennään, mitkä meillä syntyessä on. Ja täytyy sanoa, että edelleen tänä päivänäkin ihmisten aivoista tätä uusien hermosolujen syntymistä ihan solutasolla on todella vaikea mitata. Sen takia tehdään näitä rottakokeita. Sitä nähdään sitä hippokampuksen kasvamista ja siitä epäsuorasti päätellään, että sinne täytyy tulla uusia soluja samalla tavalla kuin näillä rotillakin. Mutta ainoastaan näiltä rotilta pystytään oikeasti laskemaan, että paljonko niitä uusia soluja sinne tulee. No, nyt tulee sitten näitä huonoja uutisia, eli se, että nämä uudet solut kuolee helposti. Ne vastasyntyneet solut tarvitsee verkoston ympärille, eli niiden täytyy punoutua osaksi jotain tällaista hermoverkkoa, koska muuten ne on hyödyttömiä ja ne kuolee silloin pois. Ja mitä tähän nyt tarvitaan, että tämmöinen verkosto syntyy, niin siihen tarvitaan oppimistehtävä.
Eli tässä on erilaisia oppimistehtäviä annettu näille rotille ja seurattu, että minkä verran niitä hermosoluja sinne jää henkiin tämän oppimistehtävän seurauksena. Eli ne on siis uusia soluja, jotka on liikunnan ansiosta sinne juuri äskettäin syntyneet. Ja sitten katsotaan, että minkälainen määrä niistä jää henkiin. No, tuossa ensimmäisessä pylvässä niillä rotilla ei ole mitään oppimistehtävää, vaan niillä on vaan se häkki, jossa ei ole mitään virikkeitä. Silloin noin puolet niistä soluista kuolee. No, kuitenkin syntyi niitä soluja, eli lopputulos on positiivinen. Mutta katsokaa, mitä tapahtuu tuossa keskimmäisessä tapauksessa. Siellä rotilla on kiinnostava oppimistehtävä. Silloin melkein kaikki soluista jää henkiin. Eli suuri määrä uusia soluja, jotka on syntyneet, löytävät paikkansa siellä verkostossa. Sinne tulee uutta virikettä, sinne tulee uutta asiaa, uutta opittavaa, ja silloin ne solut saa heti tehtävän. Ja kun ne on saanut tehtävän, ne on saanut paikan siellä verkostossa, niin silloin ne myöskin sitten sitoutuu siihen verkostoon ja jäävät henkiin. Näille viimeisille rottaparoille on annettu oppimistehtävä, joka ei ole niille soveltuva, eli se on liian vaikea tehtävä. Oppimista ei tapahdu, ja silloin ollaan oikeastaan samassa tilanteessa, kun sitä oppimistehtävää ei olisi ollutkaan. Eli iso osa niistä uusista vastasyntyneistä hermosoluista kuolee. Eli tässä on se resepti siihen hyvään oppimiseen. Siellä oli ensin sitä liikuntaa, jonka seurauksena syntyi niitä uusia soluja, ja sen jälkeen siellä oli se oppimistehtävä, joka oli sopivan haastava, siis vaikea tehtävä, mutta ei liian vaikea, jolloin ne hermosolut sitoutuu sinne uusiin tehtäviinsä. Eli siis yhteenvetona liikkumisesta, aivoista ja oppimisesta. Liikuntahan on tietenkin koko keholle terveellistä, mutta aivotutkijana puhun nyt tässä aivoista. Se on erityisesti terveellistä aivoille. Liikunta vaikuttaa siellä otsalohkon ja hippokampuksen alueella, eli nämä on niitä aivoalueita, joista on kaikkein eniten sitä tutkimustietoa. Otsalohkoa me tarvitaan siis meidän oman toiminnan suunnitteluun, meidän oman toiminnan ohjaamiseen ja tarkkaavaisuuden ylläpitämiseen. Ja hippokampusta me tarvitaan sitten muistitoimintoihin ja oppimiseen. Paras oppimistulos saavutetaan heti vauhdikkaan liikunnan jälkeen, vaikka se liikuntatuokio olisi ollut hyvinkin lyhyt. Ja paras aivoterveys ja pitkäkestoinen oppimiskyky saavutetaan sillä, että eletään liikunnallista elämäntapaa ja että elämässä on riittävästi näitä oppimishaasteita.